No niin, toinen kerta toden sanoo. Otetaan Valtteri Kakkosen haastattelun toinen kierros. Ensimmäinen kaatui teknisiin murheisiin. Tässä hän on. Tervetuloa, Valtteri. Kiitos, hieno olla täällä. Valtteri Kakkonen, osa kakkonen. Erinomainen heitto. On kyllä erittäin mukava, että pääsit uudelleen tulemaan. Ja nyt olet tietysti esitellyt, että Valtteri osa kakkonen. Ai. Puujalat heiluu. Mutta otetaan ensimmäinen kysymys. Millä fiiliksillä tulit tänne? Ihan hyvillä. Tuosta heräilin kotoa ja käppäilin tähän tästä vierestä. Ei, vähän tuo eilinen tappio toki niin kuin harmittaa, niin hienosti sanottuna, että se oli oikein kirvele vielä jatkoajalle. Tapparalle vielä kotoa. Pääseekö kysyä, miten tuommoisen pelin jälkeen, niin sitähän on monta koulukuntaa, että jotkut valmentajat käy siellä kopissa ja jotkut ei käy, niin miten meidän Jukka ja sitten Toni Nieminen? No, siis meidän nyt niin kuin ollut meillä arvoissa, että ollaan niin kuin rehellisiä. Joo. Rehellisiä avoimia, että niin kuin kyllä ne käydään sitten vaikka niin kuin ihan sama millainen peli se on ja millainen tappio se tulee, että niin kuin käydään läpi, että niin kuin mitä nyt oltaisiin voitu tehdä paremmin ja niin kuin, mikä johti siihen lopputulokseen, että ei vaan katsota sitä, että no, peli oli nyt 4-3 ja voi perkele, vaan niin kuin, että katsotaan niin kuin sen taakse ja niin kuin pyritään menemään aina eteenpäin ja mahdollisimman nopeasti, että sehän niin kuin kerran jos mokaat, niin se on niin kuin virheitä sattuu kaikille, mutta toinen kerta on sitten jo tyhmyyttä, että jos niin kuin samoja virheitä toistat, että niin kuin sitä pyritään niin kuin välttämään ja niin kuin oppimaan niistä asioista ja niin kuin hyödyntää niitä sitten, kun se on pitkä kausi kuitenkin ja kaikkia virheitä tulee ja niin kuin pelejä kaatuu mitään ihmeellisimpiin asioihin, vaan että se, että niitä ei sitten toistetaan. Mitenkäs vielä on pakko kysyä siitä, niin onko semmoista niin kuin vanhaa tämmöistä klassista rangaistuskäytäntöä enää olemassa? Niin kuin Ika Lehkonen mun mielestä jossain vaiheessa teki sillä tavalla, että kun tuo Tutolla oli peli Kokkolassa, niin siinä parkkipaikalla oli joku erotuomari kolmikko lähdössä pois ja siellä yksi kolmikosta oli takakontilla avaamassa ensimmäistä olutta siinä, että lähdetään istumaan sinne auton perään tai sitten tulemaan kohti paikkaa X tänne Keski-Suomeen, niin pojat tulee toppapuut päällä siinä ja linkin perä näkyy siinä vierestä ja sitten yksi niistä tuomareista saattoi kysyä, että mikä se jatkaa tämä hommaa, että Tuton bussi meni, mutta kun jätkät on tässä näin, niin sanoin, että me menee tuon 10 kilometrin päähän, niin me hölkätään sinne. ei ole, tollaista ei ole kyllä vielä ollut, mutta ehkä sekin voisi olla hyvä, kyllä siinä niin miettii sitten kahteen kertaan, mitä tulee tehty. Siis mä lueskelin tuossa yhden uutisen keskisuomalaista, missä oli Raatokorpi kävi Kulmalan kanssa köpöttelemässä ympäri Keuruuta siellä perinteen juurilla ja muistelivat siinä vanhoja menneitä. Kävi jätkä Petäjäveden vanhassa kirkossa. Ei ole harmi, ikävä kyllä, ainakaan mainittu, mutta uskon, että aina kun sitä ohi menee, niin jonkinnäköisen tervehdyksen heitti sinne suuntaan Keski-Suomen kauneimmalle paikalle, mikä nyt tässä rintaani komista. Enkä puhu omasta sydämestä. Mutta siinä siis mun mielestä Rautakorpi puhuu nimenomaan tällä kaudella, että yksittäiset pelit ei ohjaa sitä tunnetta tai ikään kuin se, että nyt pyritään katsomaan kokonaisuuksia. Eilisen jatkoaikamatsin jälkeen, niin näkyykö se siellä kopissa samanlaisena? Että pystyttiin katsomaan kokonaisuutta, saatettiin pelata kuitenkin ihan hyvää peliä haastaa kärkijoukkuetta. Siis joo, kyllähän sen niin kuin näkee Jukasta, että niin kuin ei olla niin kuin ensimmäistä kautta valmentamassa jääkiekkojoukkuetta. Et niin kuin, siis just se, että niin kuin hänellä on se suunta ja niin kuin se niin kuin pelitapa ja mitä niin kuin hän haluaa ja niin kuin mitä hän haluaa saavuttaa ja miten hän haluaa nähdä, että joukkue pelaa, niin se on tosi selvä niin kuin silleen, ja se vie sitä koko ajan sinne eteenpäin ja siihen suuntaan. Niin onhan toi niinku just Rooban kanssa eilen puhutte, että niinku suuri ero sillä, että katsot vaikka miten me pelattiin syyskuussa jääkiekkoa. Kyllä. Paljon hyviä jätkiä, mutta se jääkiekko ei sit välttämättä ollut ihan hirveän toimiva. Nyt sit katsot jääkiekkoa, niin edelleen on hyviä jätkiä, mutta se jääkiekko niinku on yhtenäistä ja pelataan yhdessä, niin onhan se niinku, on se vienyt sitä tosi paljon eteenpäin. Kyllä. Mä pakko ottaa tuohon tunteeseen kiinni, Tommi sen nosti tuosta herkillään, kun on viikonlopun jäljiltä. Niin vanha tunteellinen jäbä. Jukka nosti eilen lehdistötilaisuudessa tämän, että hallin tunne tarttui pelaajiin, siinä varsinkin jatkoerässä. Ja siitä ehkä tuli tämä viimeinen 3-2 hyökkäys, jolla Tappara sitten peli ratkaisi. Niin miten se pelaajaan tarttuu se, kun yleisö huutaa raitapaidoille, ne huutaa tietysti pelaajille ja nyt vastustajankin pelaajille.
ja antaa sitä painetta, nyt eilen oli 4040 henkeä, niin tarttuuko se sinne jäälle ja vaihtoaitioon se tunne niin, että se lähtisi tavallaan ohjaamaan sitä peliä Jukan mielestä vähän niin kuin väärille urille? No kyllähän siinä ehkä vähän saattoi olla eilen sitä, että just se niin kuin tarkoitti varmaan just sitä, että siinä tuli se Sami Jäähy ja sitten tuli se sukellusjäähy kanssa, että niin kuin se, että niihin asioihin ei saisi jää kiinni, että joo, sä voit huutaa sieltä penkiltä, että purkkelyissä oli jäähy. Mutta sitten sun pitää mennä heti niin kuin siinä asiassa eteenpäin, että sä voi jäädä niin kuin pureskelemaan sitä, että ei annettu 3 vaihtoa sitten jäähyä tuosta noin. Että se niin kuin kaivaa sun, että se on vaan niin kuin mentävä siinä asiassa eteenpäin. Ei niin kuin, että se oli varmaan se, niin kuin, että kyllähän se niin kuin saattaa jäädä päälle. Se, että niin kuin yleisö reagoi tosi paljon, mikä mun mielestä on niin kuin hienoa ja se niin kuin sanotaanko, että siitä niin kuin, ei ole varmaan kukaan tehnyt tieteellistä tutkimusta, mutta se on varmaan kaikki nähnyt, että se kyllä vaikuttaa, että kotipelissä, kun se yleisö huutaa ja vaatii sitä jäähyä, niin siellä saattaa tulla mitään ihmeellisempiä jäähyjä. Mutta se, että sitten niin kuin, se on kuitenkin mehomma pelata sitä jääkiekkoa ja keskittyä siihen pelaamiseen, eikä sitten niin kuin siihen, sä et sitä tilannetta saa takaisin, jos ei sieltä nyt sekä sinus pysty, niin se on niin kuin vähän turhaa välillä niin kuin sitten. Että jos se menee niin pitkälle, että se jää siihen, niin että koko ajan aletaan huutaa ja muuhun sinne. Mutta totta kai niin itse pelaa niin tosi paljon tunteella, että sehän niin kuin, vähän niin kuin ruokkii sit myös, että niin kuin, jos sen saa oikealla tavalla siihen mukaan, niin mun mielestä sen pystyy niin kuin sit ottaa sellaisena positiivina pumppunakin. Niin, eli nimenomaan se pitää osata kanavoida oikein. Kyllä. Joo, kyllä. Onko Kolehmaisen Janne sanoi, että HPK-aikana tuo oli Rautakarpi ollut, sanoit ennen tätä tunnekeskustelua sitä, että miten me pelattiin syksyllä joukkona, miten me pelataan nyt, niin onko harjoittelu muuttunut nyt vuodenvaihteen jälkeen, kun se Kolehmainen sanoi, että niin jalat oli sen verran hapoilla tuohon jouluun asti, että hyvä, että pystyi niin joulupöytään kävelemään, että lantulaatikko ei mennyt alas mennä, kun sattui edes niin paljon jalkoihin. Niin se sanoi, että sitten kun joulu oli mennyt ohi ja lähdettiin kevätkaudelle, niin se sanoi, että kaikki muuttuu. Tietysti sinne voi olla joku tämmöinen Etelä-Karjalainen pikkuinen suola lisää, mutta niin kuin, onko se muuttunut tässä näin? Oletteko te ruvunut keventämään tai mitenkä, onko sinne tullut jotain erityisiä muutoksia? No, tässä vaiheessa nyt en vielä niin kuin hirveästi pysty niin kuin, kalenterivuotta ei ole hirveästi joulun jälkeen vielä käyty läpi, että tuossa on ollut uudet vuodet sun muut pyhät, että vähän rikkonainen jaksohan tämä on niin kuin, just joulun pyhät ja uudet vuodet, niin vähän sellaista, että on pakollisia vapaa-päiviä ja sitten pelataan jo heti saman tien, niin ei oikein. Katsotaan, ensi viikkohan nyt on käytännössä kunnollinen sellainen niin kuin kokonainen viikko ja pelataan vasta loppuviikosta, että siinä saadaan niin kuin reeniäkin alle, niin katsotaan varmaan ensi viikolla selviää, mutta niin kuin siis, kyllähän kovaa on reenattu, mutta siis siinä on todella hyvin se järki mukana sitten, että jos on 3 pelin viikkoa, niin ei sillä, niin kuin, jos pelataan keskiviikko, perjantai, lauantai, niin ei sillä torstaina niin kuin vetä luistelureeniä kuitenkaan. Mikä se virallinen tavoite teidän joukkueella on, koska niin kuin se ei ole tullut koskaan meille, sitä ei ole annettu julki. Ja tätä on niin kuin monta kertaa pohdittu ja mä oon unohtanut Niemisestä kysyä, mutta kun meillä on pelaaja siinä, niin voiko sitä julkaista, ja jos se on, niin mikä se on se tavoite? No, siis, voitostahan pelata ja siis yritetään voittaa jääkiekkopelejä ja playoffeihin ja on niin kuin tavoite päästä. Kyllä. No, se on mun mielestä aika realistinen tavoite. Kyllä. Joo, kyllä. No mites tästä nyt sitten... miten sä luulet sitten tää niinku toi olette pelannut eri tavalla, mutta miten sä luulet siis muuten tää kautta niinku sille, jos mietitään sun omalta osaltasi? Mielenkiintoinen. Paljon tässä on niinku sanotaan varmaan, että sitten ehkä sille toukokuussa niin sit kun alkaa vetää sellaista recapia tästä, että mitä tänä kautena on tapahtunut, niin varmaan sit niinku näkee vähän paremmin asiat, mutta niinku siis onhan tässä taisteltu ja niinku yritetty niin kuin mennä eteenpäin ja niin kuin saa pidettyä itsensä tiedätkö, siinä, että kun se paikka tulee, niin sitten pääsisi lyömään ja niin kuin pystyisi lyömään sitten, että on valmis siihen. Että ei tässä niin kuin, sitten on tehty niin kuin kaikki muu, millä tavalla niin kuin voinut auttaa vain joukkoa, että pumpannut jätkeä ja niin kuin yrittänyt jeesata kaikilla muulla tavalla. Että ei tässä niin kuin reenattu ja tsempattu jätkeä. Kyllä. Miten sulla nyt on? Tässähän on ollut kaiken maailman sua ajelutettu tuonne, että olet pelannut tällä kaudella Jokipojissa, sitten tuolla Keuruulla, niin miten pelaaja ottaa vastaan se, kun sulle tulee puhelu, että nyt on Jokipojissa, peli on tänä iltana 7 ja kello on nyt 2? No sehän oli silloin, siinä oli, mä en ollut mun mielestä silloin pelannut tosi pitkään aikaa niin kuin missään, että oli vähän sellainen jakso siinä, että ei ollut
ei oikein pelejä tullut missään ja näytti vähän siltä, että ei tulisikaan välttämättä nyt ihan saman tien. Ja sitten tuli vaan chanssi, niin että haluatko lähteä lainalle, että olisi 4 peliä tulossa. Ja oli itse silleen, että ehkä niin kuin saattaa tuoda niin kuin vähän uutta näkökulmaa, että vähän pientä potkoa, että jos käy vähän muualla ja sitten tulee takaisin tähän näin. Niin ei, kyllä se oli niin kuin silloin niin kuin positiivinen asia. Niin kuin, että ihan innolla lähti, että ei ollut silleen, että joutuu lähtemään Joensuun pelaamaan, vaan että niin kuin enemmänkin, että pääsi pelaamaan sinne. Ehtimään hienon pyhättöön. Kyllä. Kyllä. Niin, sano vaan. Ei, kysy sä vaan. Mä hirveästi kiinnostaisi tietää vähän, että viime vuoden Jyppi ja tämän vuoden Jyppi, tietyllä tavalla aika erityyppiset päävalmentajat, vai onko mä hako teille? Jusu, sulle varmasti tuttu mies jo entuudestaan, ja nyt sitten Jukka. Miten se on muuttunut? Minkälaisia johtajia? Voiko niitä kahta miestä verrata keskenään? No niin, no nimihän nyt ei ole muuttunut etunimi, mutta tota... No siis, joo, paljon. Onhan siinä niinku puolet samaa. Niin, mutta siis joo, on niinku... Toki se oli Jusulla niin kuin eka kausi, mitä se niin kuin oli pääcoachina liigassa. Et niin kuin vähän oli niin kuin sille ehkä niin kuin, tiedätkö, haki sitä, että mikä se on se oma linja ja miten vetää, mutta niin kuin Jukalla on niin kuin, toki kun siinä on parisen kautta niin kuin valmennettu pääsarjan joukkueita, niin tota, se on niin kuin aika jämäkkää se toiminta ja se on niin kuin, tietää tasan tarkkaan mitä se haluaa ja niin kuin, miten se näkee peliä ja niin kuin, se on niin kuin, kuuntelee, niin oppii yllättävän paljon siinä, että mitä sillä on annettavaa. Että ei se sattumaa, että tuota, on voitettu pelejä. Kumpi sopii sulle paremmin? Kummasta jää niin reppuun paremmat eväät, tai voiko niitä verrata keskenään? No en mä oikein tiedä. Niin kummasta. Toki tämä kausihan nyt ei ole päättynyt vielä todellakaan, ei. Että tässähän nyt niin vasta aletaankin pelaamaan. Niin, mutta en mä tiedä, voiko sitä oikein niin verrata, että kummasta niin kuin jää enemmän käteen, että kokemuksia ne on kaikki, että ainakaan niin kuin tällä hetkellä niin en kyllä niin kuin osaa sanoa. Että... Eikä sitä pystykään lähteä niin vertailemaan, tai niin. Aina jossitella voi. Minkälainen jako siellä on nyt sitten Jukka ja Nemo? Vetääkö Jukka selkeästi niin kuin pelistrategiat ja Nemo on sitten enemmän fysiikan puolella vai pystytkö edes sanomaan, minkälaiset roolitukset siellä on valmennuksessa? No siis... Niin, Jukkahan niin kuin, on päävalmentaja, eli hän niin kuin, hoitaa sitä, miten, niin kuin, mutta siis, kyllähän se on niin kuin, sellainen kollektiivi siinä, että miten asioita hoidetaan, että ei ole vaan niin kuin, silleen, että yksi ihminen päättää kaikki asiat, vaan niin kuin, kuunnellaan kaikkia ja niin kuin, rakennetaan sellainen, että se niin kuin, toimii. Et sitähän tässä haetaan, että se toimii ja sillä voitetaan pelejä, että ei siinä oikein niin kuin, sellaista niin kuin, ole niin kuin, ihmisiä välttämättä laitettu laatikkoihin ja vetty. Hylly. Joo, ainakin eilen huomasin tuossa jatkoaikaa ennen kuin oli se parin minuutin tauko, niin siinä Ville piirteli kyllä fläppitaululle melko raivokkaasti ja Jukka katseli sitten ja nyökytteli hyväksyvästi vieressä ja Ville ohjeisti jonkun verran pelaajiakin siinä. Arvelin, että siellä kohtuu tämmöinen tasa-arvoinen tavallaan valmennuskuvio on. Joo, ja mun mielestä se vaan kertoo siitä, että niinku kaikki on samalla sivulla, että kaikki niinku tietää, mitä me halutaan, ja niinku pystytään puhutaan niinku aina samasta asiasta vähän niinku samalla kielellä. Kyllä. Koko ajan. Et ei ole niinku sitten, että niinku joku ei tiedä, että mitä me halutaan ja miten sun pitäisi pelata, vaan että kaikki on niinku siinä, niinku samalla tasolla siinä asiassa ja niinku samalla sivulla. Miten Pönö Heiskanen, mikä se on niinku virallinen semmoinen Pönskin? Pönskihän oli silloin aikoina, eikö nehän oli Niemisen kanssa samaan aikaan tuolla Keuruulla? Joo, taisi olla. No sehän niin kuin puolustusministerinä toimii meillä, eli niin kuin pakkien kanssa meitä pakkeja ohjeistaa ja opastaa kaidalle polulle. Antaako ministerin tason vastauksiakin sieltä, että se on joka kerran. Miten tämä niin kuin menee, tämä ikuinen linjanveto niin kuin, tai tämä hännänveto, niin kun nyt päästiin näihin pakkeihin ja hyökkäjiin tässä, niin kun pakita haukkuu hyökkäjiä, kun ne ei avaa. Ja eikö niin siis hyökkäjät haukkuu pakkeja, kun ne ei avaa, ja pakit haukkuu hyökkäjiä, kun ne ei hae. se hakekaa. Näinhän se menee. Siis sehän on niin kuin, siis mun mielestä kanssa yksi noita ikuisuuskysymyksiä, että kummitelu ensin mukaan vai kanaa, että oliko syy siitä, että pakke ei avannut vai että hyökkäjä ei hakenut. Että niin kuin se on aina ikuista törkkimistä, että
Sitten toinen on se, että nykyään kun se hybridi pitkä, niin se voi vaan lämärillä painaa sinne päätyä ja sitten huutaa sille, että no luistele sitten sinne. Ne katsoisi turkulaisenkin tuntee kultaista kypärästä, niin sehän painaa sinne, että painaa rumpuun vaan tarpeeksi kovaa. Ei, kyllä se menee väleistä sinne jalkojalle. Niskan kyyryn ja lähtee polkemaan. Se aika monesti, aika äkäisen. Aika monesti onnistuu. Oletko kyllä päässyt kuittaamaan niin koskaan? Esimerkiksi viime kaudellahan nähtiin siitä, kun se legendaarinen tapahtuma, joka mun mielestä oli ehkä vuoden komein maali siinä, kun Kemel lähtee takaperin luistelemaan sinne ja sitten Juhis Aaltonen lähtee tulemaan sieltä. Ja Juhis siinä vaiheessa, kun tulee sellainen niin sanottu, mikä se nyt on, käärmeen kieli vai mitä, lähti tuikkaamaan tälle eteenpäin, niin Juhissa ei pyörättänyt päätä, vaan tyylikkäästi mailla alta, kun se laittoi kiekon siinä, jonka jälkeen kierti maalivahtia ja nosti aivan rauhallisesti kattoon sellainen pikku roiku siitä. Näitähän tilanteita on kaksi tullut tässä, ja kyllä klippejä on katsottu. Kyllä tuo just tuo Joke ja Juhiksen, silloin Juhiksen kolme rystyvetofeikkiä sinne maali eessään. Joke kattelee perävaloja, ja sitten toinenhan oli silloin Sporttia vastaan, kun Partanen meni sinne, niin 95.9 herra oli takaperin luistelussa harjoittelemassa pakkeja, ja tappu mailat ja kaikki muutkin käsistä silloin. Partanen löi silloin kiekon häkkiin, niin kyllä siinä on niinku kyselty, että niin oliko se nyt niin helppoa se pakin homma. Niin miksi et avannut? Niin. Eihän se ole. Heilutat mailaa ja menet takaperin, eikö se ollut helppoa? Niin on, vähän niin. Kaksi potkua kaksi aksasta vasemmalle ja kaksi oikealle ja sitten tuikkaat siihen kiekkoon. Niin siihen. Ja sen jälkeen katselet rintaa. Muista katsoa rintaa. Älä katso kiekkoon, muista katsoa rintaa vaan siinä. Kyllä mä silloin muistan huusin penkiltä Jokke puolusti siinä juhistamaan, että älä katso kiekkoon. Oli sitten. Se meni. Mutta äijähän on pelannut hyökkäjä. Jos mä oikein muistelen, niin sullahan taas olla jossain... Eikö sulla hyökkäjä taustakin? Kyllä, joo. Siis... Niin sanotusti senaattorina, sentterinähän mä oon niinku urani aloitellut diskoksessa silloin. Sitten ei ollut pelaajia, ei ollut pakkeja enää, niin sitten Iron Curry kysyi, että no mites pakkina kävi sitten vetämässä. Tässä oli joku viikonloppu jossain Hervannassa pelejä. Niin maalla. Sitten, kyllä. Sitten pelattiin pari peliä pakkina ja sitten jäähtiin sille paikalle ja tässä ollaan edelleen. Että ei ole koskaan tullut, täytyy varmaan Karille soitella, että voisiko tulla takaisin jossain kohtaa sitten. Tämä on aika pitkä pakki kokeilu. Milloin sä hyökkäsit tähän niin kuin ihan virallisesti Junnu seurajoukkueeseen niin sanotusti sisälle? Toi on hyvä kysymys ja niin kuin mulla ei ole siihen vastausta. En mä niin kuin oikein muista, että missä kohtaa. Mä mielestäni niin kuin loppujen lopuksi aika myöhään niin kuin sitten lähdin tähän jäkistoon silleen mukaan. Että niin kuin sitä olin kuulemma, niin kuin tarina kertoo kotoa, että sitä oli kinuttu. Sitten oli vähän silleen, että no haluankohan se nyt ihan oikeasti pelata jäkistä vai haluanko se vaan nyt niin kuin pelata jäkistä. Niin, siis kyllä sitten, olisikohan jossain, en mä osaa sanoa kyllä yhtään niin kuin numeroita, täytyy kilauttaa kaverille. Ahongan veljeksille. Milloin me aloitettu? Miten sitä, oliko sulla jotain muita lejejä silloin vahvoja siinä mukana? Futista mä pelailin. Eiköhän asti, olisikohan johonkin. 12-13 asti. Jypkissä vai JJK:ssa? Kometoissa ja JJK:ssa. Siinä on mun polkoni. Edelleen vähän niin kuin aina. Tuossa noita MM-kisoja katsoa, niin on sama kaunis laji. Jos sitä asiat ei ole. Pääsis liukumaan. Vähän jaloille niin kauan. Mitenkä se... Niin, sä oot joskus 10, eli sä et ole niitä semmoisia, jotka on laittanut 2-vuotiaana luistuneet jalkaa, ja sitten kun nykyään joku... Mikä sitä johtava Petteri Sihvonen sanoi, että pitää olla tämmöinen, että on varhaisen erikoistumisen laji. Siitä voi olla monikin tämä mieltä, niin, että 2-vuotiaana pitää laittaa luistimet jalkaan tai itse meillä synnytysastolla siinä vaiheessa, kun koivet rupeaa kohdusta näkymään, niin laitetaan siihen, niin terotetaan powerit siihen jalkaan. Mutta, muotoilulla ihan, perillä niin, vielä. Niin, ja Ramonet, uunitetaan saman tien, ettei, niin, ettei vaan paina. Niin. Niin olisi se näyttävää, kun ottaa nämä ensin potkut ja ne on jäällä. Olen syntynyt jäähallissa. Niin. Joo. Kesken Jypin peli. Jos mietitään, että sä oot kohtuu sillä lailla myöhäisherännäisenä lähtenyt hokia pelaamaan, ja sitten kuitenkin 14-15 kaudella, eli 14-vuotiaana sä oot ollut jo sitten Jypi U16 joukkuessa SM-sarjaa sutimassa, niin se on ollut kohtuu hyvä se niin sanottu alku, ensimmäisen noin neljän vuoden kehitys. Joo, kyllä. En mä, siis, kiitos on siitä, nyt varmaan niin kuuluu Ratalan Panulle, Iron Carrille, Hämäläisen Artelle, ketä silloin veti disessä meille sitä meidän ikäluokkaa. Ja se, niin kuin... Siis Hämäläisen Artsi? Kyllä. Siis oliko takaa mulletti? Ei ollut silloin. Tämä Valmetin kaveri?
Joo, mun mielestä. Aiemmakaan samalla aamulla Artsille lämpimät terveiset. Taas keskiviikkona valmentin vuoro 7-8, niin taas väännetään. Niin, siis ei se tekeminen oli niinku hyvä, mitä kautta niinku sitä lähdettiin. Niinku se ei ollut sitä hirveän, niinku, että niinku puristettiin mailaa ja opeteltiin syöttää rystyltä lättyjä 10-vuotiaana, vaan niinku luisteltiin aina alkuun kaikkea niinku ihan perusjuttuja ja sitten pelattiin ihan järkyttäviä määriä. Niinku, siis aina niinku, suurin piirtein välillä puolitreeneistä, niin me ihan vaan pelattiin. Kiekko keskellä ja pelatko. Niin, siitä se niinku on tullut, että nuo perusommat ja niinku, ihan niinku, et kuitenkin sitä, niinku, siinä pitäisi olla hyvä tuossa jääkiekon pelaamisessa, eikä ei välttämättä siinä niinku, yksittäisessä vauhtikäännöksessä. Toki se auttaa, mutta se, että jos olet Suomen paras vauhtikääntyjä, niin se ei välttämättä tee sinusta hyvää jääkiekkoa. Totta. Tämä on ihan hyvä pointti kyllä. Joo, kyllä tämä on se, että kun näkyään näitä kaiken maailman valmennusjuttuja olemassa, että on näitä non-lineaarista, mikä tämä nyt on, pedagogiikkaa ja sitten on kaiken maailman avauskuvia ruvetaan jo hieromaan tuolla. Jotkut sanoo, että pelipaikat pitää olla ja jotkut ei saa olla, mutta mun mielestä niin kuin lähinnä se, että kunhan näiden penskat pysyisi mukana siinä lajissa, niin olisi kivaa siellä, niin se olisi 10-vuotiaana ehkä se paras juttu siinä hommassa. Niin, ja se sitten niin kuin auttaa mun mielestä kehittymään eniten, että se on hauskaa, että ei se, että niin kuin suumutrossa mennään joka päivä puristamaan sitä mailaa sinne jäähallille, että se kuitenkin siinä kehittyy sitten niin sanotusti vahingossa, kun se on hauskaa ja siellä on kiva ollut. Mutta eikö teillä kohtuu hyvä ikäluokka ollut siellä lisessä silloin? No olihan meillä niin kuin kourallinen hyviä siinä. Meillä oli silloin Viinikasen Jere ja Honka Antoni oli ja Airo Joni oli ja niin kuin, että ihan hyviä pelimiehiä siinä oli. Että kyllähän me silloin käytiin kaivamassa 3A Hämeen aluetta silloin. Mehän oltiin silloin siinä, lähdettiin siihen Hämeeseen pelaamaan. Joo, eli se oli se, oliko se just se U16 ikäluokka? Eikö tuossa oli Dise Unel, mikä niin, se on? No, mikä se nyt oli sitä ennen se, joo. Mikä se on? D2, D1, mitä ne? Niin, mä en näistä oikeastaan näistä U-hommista niin tiedä yhtään. Mä en tiedä, missä oma poikani pelaa, vaikka mä oon joukkueen johtaja. Sä oot vaan suu uuna, kattelet siellä. Mm. Hymyissä suu. Niin on siinä. Korkealla käyrällä. Joo. Joo, kun tässä on pikkusen pätki, kun eilen on tullut tosissaan kuulijoille ja katsojille tiedoksi, painanut lasten turnausmatkata Forssasta. Forssasta tullut tuossa puolilta yön takaisin. Ja hyvä, että lapset on iloisia siellä, mutta kyllä helvetti niistä lähtee välillä meteliä siellä hommassa. Ja siellä saa katsoa siinä joka paikalla, että kaikki osaa sitä pysähdyspaikalta pois. Ja sitten jos sanoo, että saa ostaa makuvissyä 0,5 litraa, niin, tai jos unohat sanoa, että 0,5 litraa saa ostaa makuvissyä, niin joku sanoo, että niin makuvissyä saa ostaa. Ja se on semmoinen kysymys, että siitä tietää, että tässä on joku takana, ja sen jälkeen sitä joku sankari kävelee semmoinen oikeasti 2 litran pullon kanssa. Ja tuossa, sähän sanoo, että saa ostaa makuvissyä, ja sitten sä taas katsot tyhjänä sitä peiliä siinä ja silleen, että niin, nämä pitäisi määritellä nämä kaikki silleen, että saa ostaa 0,5 litran makuvissu. Ja sitten jos sanoo, että saa ostaa pähkinöitä, niin sitten siellä joku ostaa sellaisia chilipähkinöitä ja piereskelee sillä takana sen verran, että se haisee koko helvetin bussi sille. Mutta ei se mitään, tässä nyt ollaan kuitenkin 0,5 litran takaisin tullut. Miten siitä sitten jatkuu? Eihän paino sitten U16 ja U18 ja maailman nuorten maajoukkueeseen ja kaikkea mahdollista. Niin, kaikkeahan siinä oli. Siinä oli silloin vuotta vanhempien kanssa mä silloin niinku jyppiin, kun mä tulin, niin mä menin niinku 99 ikäluokan kanssa. Niin sut heitettiin heti sitä? Joo, niinku vuotta vanhempiin. Että. Joo. Et siihen mä menin ja sitten 99 kanssahan menin B-junnuihin asti. Joo. Ja sitten, jos en ihan väärin muista, niin sitten taisi silloin olla, että silloin siinä oli 98-99, niin oli B-ikäluokka silloin. Ja sitten mä muistaakseni silloin Lukan Simo oli siinä coachina ja silloin käytiin keskustelua, että en ollut itse, niin kuin, ei ollut, niin kuin, alkoi katsoa vähän se hauskuus silloin, että niin kuin, ei ollut niin kuin, saanut vähän niin kuin, sitä roolia ehkä, minkä niin kuin, halusi ja ei päässyt oikein pelailemaan. Joutui vähän roikkumaan siinä mukana, niin sitten niin kuin, tiputin itse itseni takaisin niin kuin, omaan ikäisiin siihen C-hän silloin ja sitten painelin siinä niin kuin, sanotaan, että pääosa kautta taisi mennä silloin siinä. Sitten takas B-hän ja siitä sitten A ja miten ne pyöriikään sitten. Missä vaiheessa tuli semmoinen ajatus, että tähän voi olla vaikka ammatti? Tai onko sitä niinku tullut vieläkään semmoista, että hei, tämä on se, mitä mä haluan tehdä? Joo, kyllä tätä niinku haluaa tehdä. Kyllä. Tämä niinku aika pirunnaista hommaa on, mutta niinku, just se, niinku, niin, ehkä se niinku silleen, niinku,
ammatin ajatteleminen on niinku, itse ei niinku sitä oikein ajattele ehkä sitä kautta, niinku, että tämä on nyt mun ammatti. Tämä on niinku, joskus puhunut jonkun kanssa just, että se on niinku, hauskaa, että tätä on niinku, vähän niinku aina tehnyt ja tämä on ollut aina osa elämää. No. Sitten se vaan jossain kohtaa muuttuu, että sillä pystyy niinku sitten elättämään itsensä. Mä jotenkin luulen, että toi nimenomaan se C ja B ikäluokan groovi on se, missä vaiheessa tippuu valtaosa jengistä pois. Tai se ikään kuin saadaan mopo, niin sitten alkaa tavallaan niin kuin muut asiat kiinnostaa. Ja en mä tiedä, tarvitsi nekään tehdä sitä päätöstä, että tämä on ammatti, mutta oliko se sulle hankala groovi? Tai tossa kun sanoit, vaikka tiputit itse takaisin sieltä B-stä C-hän, niin minkälaisia ajatuksia sulla siinä pyöri? Lähinnä, että pitää olla kiekko hauskaa taas vai ajatteliko sä, että tämä on päästä pelaamaan omien kavereiden kanssa vai mikä, tai tavallaan siitä groovista eteenpäin? No ehkä se, että niin kuin pääsi pelaamaan. Et niinku, sehän tässä niinku on hauskinta se pelaaminen, ei se niinku harjoittelu ja kaikki muu mitä tuossa on, niin eihän se ole niinku se hauskin juttu, vaan se, niinku se pelaaminen. Niin. Ehkä siinä oli se just syynä, mutta muistan kyllä silloin, kun teki sen päätöksen, niin oli vähän silleen, että kun oli ollut maajoukkuessa ja sun muuta, niin tuli sellainen, että no, nyt on sitten myös lyötävä, että kun menee takaisin omaan ikäisiin, että niinku nyt ei niinku voi sitten surffailla tuolla vaan ja niinku katella, että niinku on niinku oikeasti kannettava sitä joukkoa, että niin oltava niin oikeasti apuna siinä. Joo. Niin, olitko siis B-ikäisenä päättelit, että tota, niin kyllä tästä voisi jotain tulla vai? En mä oikein niin kuin tiedä missä kohtaa. Ehkä se varmaan oli siinä kohtaa, kun niin kuin just oli niitä junnumaajoukkoita ja oli siellä, niin siinä oli silleen, että okei, että niin kuin pystyy pelaamaan siellä ja niin kuin siellä on pelannut Dalinia vastaan ja sun muita, niin silleen, että okei, ne on aika hyviä pelaajia ja niiden kanssa niin kuin pystyy vääntämään tällä kulmissa, niin ehkä siinä oli pieni semmoinen, niin kuin, semmoinen, että tästä voi tulla jotain. Ja toki ainahan mä nyt on sanonut, että niin kuin jääkiekkoa mä tuun pelaamaan. Että turha ruotsin kieltä opiskella, että en mä mikään yliopistoon menossa pelaa jääkiekkoa. Ja niinhän siinä kävi, mutta ehkä ei se kuitenkaan koskaan ollut niin kuin sellainen itsestäänselvyys sit loppujen lopussa. Minkälainen kaveri sä et ollut, jos ei tämä jääkiekko olisi onnistunut, niin minkälainen sä et ollut koulussa? Hyvä. Eihän mulla ollut paljonkohan mulla oli yläasteelta pääsi, olisiko mulla 8.6 ollut. 9.9 siinä. Ei niin hyvä. Edelleen hampaankolossa matikasta en saanut 10, koska en ollut niin mukava opettajille matikassa. Ui. Mutta sä lukionkin käynyt ja muuta, että niinku, nyt olisi niinku mahdollisuus on päästä vielä tästä, jos tulee jotain. Niin, kyllä. Joo, ja ei se on niinku, se on vähän itsellä aina, kun niinku, jos tekee jotain, niin se on niinku sit tehtävä sitä asiaa kunnolla, eikä niinku silleen puoliviljaisesti siinä sivussa. Koska sitten se alkaa niinku itse ärsyttää ja on silleen, että en mä jaksa nyt tätä enää sitten duunata. Et niinku, ei se niinku, jos niinku sen polun valitsisi, niin en mä niinku näkisi sitten, jos niinku, mihin mitään ongelmaa niinku menestyä sillä akateemisella polulla myöskään. Ei kun mä vaan mietin sitä, että kun tässä voi niinku, aina voi sattua kaikenlaista. Niinku. Ei välttämättä mikään loukkaantuminen tai muuta, mutta siihen voi tulla tympääntymistä. Ollaan me nähty, meillähän oli Toppokin haastattelussa, niin Toppo sanoi, että siihen elämäntapaan on jollain tapalla sitten kyllästyi vain 27-vuotiaana vai 26-vuotiaana. 27 taisi olla Toppo, joo, kun totesi, että nyt tämä oli tässä, että nyt lyödään hokkarit naumaan. Niin, ja kai se tässä nyt kuitenkin on, niin kuin, elämä on muutakin kuin jääkiekko, ja niin kuin, tavoite kai tässä on niin kuin, olla mahdollisimman onnellinen oman elämänsä aikana, että olisi enemmän päiviä, kun olet onnellinen, kuin että olet epäonnellinen. Kyllä. Mutta B-suunnitelmasta, niin tässä kun Dartsi MM-kisat oli justiin, mä mietin, että mä ostan Dartsitaulun kotiin, että jos tässä niin kuin kymmenisen vuotta vielä pelaan, niin 10 vuotta kato, renailen siinä ja sitten tuurille kiertään siinä, että siinä ei ole ihan niin kuin tuolla hapajatolla ja tietysti hypyillä ei testata välttämättä kesällä pyörätestiä, niin sehän voisi olla hyvä sitten kakkoslaihe. Mä lähden tuohon mukaan. Mulla on tikkoja yksi laatikollinen, taulua ei ole vielä. Mutta mä oon sitä mieltä, että toi on hyvä idea, koska ammattijääkiekkoilijallahan ei ole mitään muuta kuin aikaa. Tämmöinen sanonta mä oon kuullut, että niin joku tekee opiskelemalla, mutta jos se löytää jonkun tämmöisen hyödyllisen jutun, niin toinen on sitten, mitä mä oon miettinyt, missä pystyy mahdollisimman pitkälle tienaamaan semmoisen 50-100 tonnia vuodossa, niin keskinkertainen golfpelaajakin vielä menee silleen. Pelaat sä golfia? Joo. Niin. Tuollahan menee, eikö? Jotenkin se on niinku, sitä on hauska pelailla tiettyyn määrään asti, mutta jotenkin ei sit, ne on joka kesä lähellä sitä lampeinen mailla, et ei se niinku. Se on niinku niin simppeli, mutta niin vaikea laji, että se niinku ärsyttää ihan itseä, kuinka niinku oikeasti loppujen lopuksi vaikea se on niinku, hiotaan sitä niinku todella pientä motoriikkaa ja pientä liikettä, mistä se on kiinni se, että lähteekö se pallo sitä kaveria otsaan, joka on siinä vieressä, vaan täydellisesti sillä greenillä. Niin
on se hauska ja siihen niin kuin, tulee aina hetkiä, kun siihen jää niin kuin, koukkuun, mutta sitten, niin kuin, sitten myös hetkiä, että niin kuin, torissa on ilmoitus, että 2 euroa nopea hakija mailat. Mut siis, vielä tästä dartsista pakko ottaa kiinni, siitä erottaa tavallaan semmoisen ajatusmalli, että mikä taas itsellä on tämmöisenä niin kuin, ei kovin urheilijana, oli just se, että mulla on vähän sama idea, että lähtee tourille kiertämään, mutta nimenomaan sinne katsomon puolelle, että mä keskitän niin kuin, keskivartalon kuntoon ja koitan saada niin kuin, semmoisen keskiolut pöheikön rakennettua tähän, että ei lopu vauhti kesken. Ja miettinyt, että mä ostan tussi itselleni kotiin ja semmoisen niin urpoamman kyltin, minkä mä pääsen heiluttelemaan sinne katsomaan. Niin kuin sulla ei tarvitse käydä töissäkään, koska kaverilla on siis, oliko näin, että Lions Clubin reissulla on ollut kyllä. Oli Lions Clubin reissulla ollut Petäjävedellä Radio Keski-Suomalaisen juontaja. Tähtijuontaja. Tähtijuontaja, lauantai-iltapäivänä Tommi Tyrväinen. Joo. Siis mun mielestä niin mä en näe sitä, niin kun, sun vaan tarvii lähteä tehdä se päätös, että itse lähtemisestä siihen, kun se kaikki muut niin realiteetit on olemassa. Se, että jos mä lähtisin esimerkiksi pois, niin mulle soittaisi vaimo jo vittu tuonne Keuruun kohdalle, että tuu jo kotiin. Lopetan nyt tuon kikkailisen. Aina tarvii hävetä. Niin, mutta kun miettii sitä, niin esimerkiksi kun tuota vaajakoskelta on lähtenyt tähän maailmaan, meillä ei Lions Clubia edes tiedäkään siellä. Lion King tuli sitten VHS:llä, mutta tota niin. Näin ne kaikki sivulauseet päätyy tänne viralliselle tota niin narulle. Palataan tässä nyt, kun tämä harhautuu, niin vähän Valtterin juniori. Miten niin harhautuu? Juniori vuosi. Vuonna 2018-19 sä teit aika, ainakin minun mielestä, niin kunnioitettava tempu ja lähdet Canadaan. Kuna T. Ice. Miten tämä lausutaan? Hyvä kysymys. Mä en oo itekään pommin varma. Kutni. Kutni. Kai se on niinku, Kutni. Kutni. Niinku virallinen. Mutta niinku juniorivuodesta puhutaan ja tähän niinku haluan tehdä selväksi tässä keskustelua. Eli Lions Clubista. Itse en ole koskaan ollut Lions Clubissa. Meillä Keltyvässä ei myöskään Lions Clubia hirveästi tunnettu. Miten Riku teillä Kouvolassa? Isäni oli Lions Clubissa jonkun aikaa, kunnes lopetti ja totesi, että ei tämä ole hänen juttu. Säkin oot saatana hyvästä perheestä kotoisin. Kyllä. Mulla isä on sähkömies, äiti on merkonomi, niin se on. Maajakoskelaiset. Mä voisin mutta tässä kohtaa linjata, että tämä podcast tehdään kaupallisessa yhteistyössä Petäjäveden laiskalla. niin, mutta palataan tähän Kanadan reissuun, niin mistä ensinnäkin tuli idea lähteä sinne? No, se oli siinä sen aikaisen urheilutoimenjohtaja Jukka Holtaren kanssa käytiin edellisen kauden jälkeen niin kuin siinä sellaista päätöspalaveria siitä, että mitä kuluneella kaudella oli tapahtunut ja mitä seuraavaksi niin kuin seuraavalta kaudelta odottaa. Sitten ei ollut ehkä niin kuin siinäkään tapauksessa se, niin kuin, mitä niin kuin odotti tai niin kuin tunti, että olisi ansainnut se rooli seuraavalle kaudelle. Niin, sitten agentilta tuli niin kuin mahdollisuus, että hei, saattaisi olla kiinnostusta tuolla Kanadan puolella, että niin kuin, olisiko haluja lähteä ja itse oli, että no, miksi ei? Et eipä siinä nyt niinku sillä mitään menetettävää ole ja niinku ihan elämänkokemuksena niin ihan varmasti huikea reissu tulisi ja niihin siitä tulikin. Et sitä kautta se sinne muhui ja ei siinä niinku loppujen lopuksi kauan tarvinnut pohtia sitä, että lähteekö vaikka ei. Minkälaisissa olosuhteissa siellä jääkiekkoa pelaat? Hyvissä. Kyllä se on niinku sairasta, kuinka iso se laji siellä on. Niinku, ei, se on niinku NR-pelaajat on ihan niinku todella suuria tähtiä, niitä jumaloidaan siellä. Niinku, koko se touhu on niin kuin jääkiekon ympärillä on koko ajan hirveä määrä kuhinaa. Ja, niin kuin, ja sitten se on kuitenkin aika muista niin kuin bisnestä jo siellä, se juniori, nuo juniorisarjat, että siellä on isot areenat ja niin kuin myydään sitä tuotetta. Ja niin kuin, niin. Oli siellä kyllä niin kuin, olosuhteet oli kunnossa. Ihan varma. Minkä kokoinen areena ja paljonko suurin piirtein kävi pelissä yleisöä? Meillä ei hirveän iso mökki ollut. Meillä olisikohan ollut semmoinen joku 4-5 tonnin lato siinä, mutta tota, hyvin sillä kävi porukka, että se oli niinku kyllä isossa pumpissa koko ajan, että niinku, kyllä se oli niinku pääosittain melkein täynnä. Tota, onko tämä Grand Prixissa, kun tämä oli tämä? Kyllä. Joo, no mä kaivoin sen esille tässä ennen, niin tämähän tämä kaupunki, niin eikö tämä 20 000 ihmistä? Joo, se ei ole hirveän jättiläinen. Ja jos sulla on 5 tonnin lato, joka on melkein niin kuin jos edes puolilla on, niin sehän on niin kuin käytännössä 20% niin väestöstä käy katsomassa niin. Mutta siinä oli hauska, se on niin kuin
itse asiassa se kaupunki on aika pieni, mutta sit siinä on niinku ne Rocky Mountains on siinä vieressä ja siinä on paljon noita laskettelu niinku vuoria, alppeja melkein. Niin siinä on sellaisia paljon sellaisia pienempiä kyliä sitten, missä on niinku yllättävän paljon ihmisiä, että sit niinku se vaihtuvuus on niinku tosi suurta sitten niinku tulee niinku lomakaudella paljon porukkaa sisään ja niinku siellä tulee niinku laskettelukaupunki niinku tai laskettelukaupungin viereinen kaupunki. Mm. Eli käytännössä paikallinen Alajärvi, että tota niin pesäpaloottelussa on 3000 ihmistä ja kaupungissa on 300. Kyllä. Alajärvi. Sä pääsit kuitenkin sutiin siellä 52 peliä. Eli käytännössä täyden kauden. Kyllä. Joo, ei siinä muuta. Olkapää meni kerran yllätti, kun oli ihan vanhaa kunnan lasipleksiä siellä, niin päätti vähän jämäkämmin kakkosen poika siihen lasiin, niin olkapää sanoi Riksi. Niin oliko jousto kaukalla? Joo, ei ollut. Se oli mielenkiintoinen kokemus, kyllä ihan vanhaa kunnan lasia. Mutta ai, että se lähtee kauniisti se kiekko, kun sen pamauttaa siihen ja se ääni lähtee sitten. Niin, mutta se kypäräkin osuu siihen sitten, kun sitä ajetaan oikein kunnolla kuuluu ding. No Samin kanssa just tuossa puhuttiin sitä, kun sillä kolahti siinä kotipelissä se naama tuohon pleksiin, että on se rajua rokkia ollut ennen vanhaan, kun oikeasti ollut lasia. Et siinäkin, kun olisi niin kuin ihan lasia ollut vastassa, niin kyllä niin kuin vieläkin helisissä päässä. Jatsi se on siellä C-mollissa tälläkin hetkellä, että vähän jammailla vielä tahti. Niin sitten tulee ihan eri tavalla, niin kuin sanoit, että kiekko tulee tosi eri tavalla. Joo, siitä puolesta. Se on kyllä niin kuin, se oli erikoinen kokemus, sitä ei ollut, niin kuin, olihan sen kokenut, mutta niin kuin, palautella mieleen, kun sitä ei ollut moneen vuoteen kokenut kuitenkaan. Minkälaiset kontaktit sulla jäi ulkomaille? Lähinnä se, että onko tullut hinkua vielä käydä ihan niin kuin vapaa-ajalla moikkailemassa vanhoja tuttuja, tai jos nyt kakkonen pamauttaa kylille, niin onko siellä punainen matto alla ja fanfaarit soi? En tiedä. Siis, kyllä niin kuin sanotaan sellainen, noin kymmenisen ihmistä on, niin kuin, kenen kanssa niin kuin edelleen on yhteyksissä. Niin kuin viestitellään niitä näitä. Ja sit niin kuin, kyllä niin kuin itse haluaisi vielä mennä käymään siellä, varsinkin niin kuin ihan siis Kanadassa ylipäätään. Siis rakastu itse siihen kulttuuriin tosi paljon, millaisia ihmiset on niin kuin niin ystävällisiä ja niin kuin avuliaita. Että, joo. Et kyllä siellä olisi hieno vielä päästä jossain kohtaa käymään uudestaan. Oliko paljon ulkkareita tuossa joukkueessa vai olitko ainoa? Niitähän saa, kun niitä saa olla kaksi kappaletta per joukkue, niin meillä oli toinen slovakialainen Martin Bodak, joka myös on pelannut itse asiassa Tapparan A-junnuissa, mun mielestä pelasi Suomessa. Joo. Sillä joskus 98 ikäluokkaa. Puolustaja hänkin. Pelaako jossain nykyään vielä? Mun mielestä taitaa, pelaakohan jossain siellä Tsekki, Slovakia, Slovenia. Joo. Akselilla mun mielestä pelaa vielä edelleen ihan niin kuin ammattijääkiekko. Joo. Miten sitten majoitukset ja muut vastaavat, että oliko siellä kämppä vai miten teet niin majoitettiin tässä VHL:ssä? No siellähän se homma toimii silleen, että niin kuin siinä toiminnassa on mukana niin kuin siitä kaupungista perheitä. Joo. Ja sitten ne niin kuin ottaa pelaajia vastaan, eli periaatteessa niin kuin asutaan perheissä. Ja sitten seura maksaa korvausta, muista paljonko se oli, niin kuin ne maksaa viikoittain sille perheelle. Yksi pelaaja on niin kuin, onko se nyt sen pari sataa, ja sitten niin kuin se maksetaan niin kuin viikoittain aina sitten. Et ne hoiti kaikki ruuat ja kaikki, niin kuin, aina oli kaikkea saatavilla ja niin kuin siellä asuttiin. Asuttiin perheessä. Ei niin kuin lämäri elokuvassa, että se vuokraattaja nainen. Ei. Oliko tämä tämmöinen niin kuin jääkiekko orientoitunut perhe, eli oliko siitä samasta perheestä sitten lapset, jotka pelasivat jääkiekkoa? Siinä oli, meitähän asui siinä perheessä, meitä oli kolme joukkueen pelaajaa, toinen pakki, ja sitten meidän veskari asui siinä kanssa samassa, ja sitten niillä itsellään sillä perheellä oli yksi poika, joka pelasi sitten kanssa lätkää. Joo. Ja isähän niin, oli jääkonekuski jäähallissa, niin kyllä oli silleen, niin kuin, jäähalli oli tuttu paikka. No joo, kyllä varmasti. Niin kokoinen mansion siellä oli sitten, kun siellä neljäranta raavasta jääkiekkoa harrastavaa, tämmöinen monikulttuurinen sekoitus sieltä, niin minkä kokoinen, ei se tämmöinen varmaan tuossa oikeasti Ilmarisen kadulla ollut kolmio. Ei, siis joo, kyllä se oli niin kuin aika iso kokoinen. Ei, mulla ei tarkkoja neliöitä ole, että en ole niin kuin, kauppakirjaa ei näytetty mulle, mutta siis kaksi kerroksinen kämppä, kaksi muuta asu alakerrassa ja mä sitten saavuin viimeisimpänä, niin sain se ainoa yläkerta makkarin siellä ja ei, siellä alakerrassa oli biljardipöytä ja lyötiin kaikki pleikkarit sinne sun muuta ja se oli vähän niin kuin sellainen, siinä oli sellainen hengailualue ja sitten siinä oli jatkien makkarin.
Ja voitteko te niinku ottaa osaa, niinku, oliko teillä jotain hommia siellä perheessä, niinku tämmöistä normaalia astianpesukoneen työntämistä, vai oliko semmoinen, että äiti tekee ruoan ja sitten te tuutte siihen päin, tuutte kulualle. No niin, hello boys, come to dinner. Sitten se lopsit sitä alakertaan siellä. No siis aika pitkälti, jos rehellisiä ollaan, niin tolleen se meni, että sieltä tultiin portaat yläpäästä. Dinner is ready. Käveltiin pöytään, että ai ai ai. Macaroni siellä, and cheese, naamaria. Niin, ei siellä sen kummemmin niin tehtäviä, että lähinnä niin kuin, totta kai niin käytöstä vaan, että niin paikat pidetään siisteinä ja omat jäljet hoidetaan pois. Ei nyt kuitenkaan niin kuin... Ei ollut mikään hevosranssi, että sä aamulla heräsit sinne, että sä siihen laitumalle pelit chapsit jalkaa ja lähdit sinne vetelee sukimaan semmoista, että sä oikein orhea siinä. Lämmin verissä. Stetsonin päässä ja nostit silleen nopeasti, kosketit sitä Stetsonia, kun sieltä joku ajaa semmoilla hävyyttämällä Dodge-rammilla ohite siitä ja silleen. Nyt sekoittuu vaan nuoruusmuistot Vaajakoskelta. Niin. Kyllä. Oliko tuossa jengissä semmoisia pelimiehiä, joista on kehittynyt sitten ihan NHL-tasolle? Pelureita. No, Peyton Krebsen pelaa nyt. Se oli meidän kapteeni silloin, niin sehän pelaa Buffalossa. Joo. Nyt NRissä. Meni just kihlaihin tuossa. Okei. Okay. Tota, joo, hän on tota siitä nyt. Ja onhan siinä pari muutakin. Mun mielestä on draftattu NR. Joo. Katsotaan. Saattaa olla, että törmällään Euroopassa joku päivä. Nehän tykkää siellä nyt pelailla aina sen hetken, varsinkin noin pohjois-amerikkalaista sitten, jos vielä jatkaa, niin sitten lähtevät Eurooppaan. Saattaahan se olla, että tulee vielä pelattua jonkun kanssa. Joo, mä kattelin tuossa itse asiassa Britannian tai yhdistyneiden kuningaskuntien tätä ykkössarjatasoa, ja menen käymään Skotlannissa tuossa kuukauden päästä, ja menisin mennä katsoa yhden pelin sinne paikallista eliittisarjaa, ja aika moni kanadalainen siellä tuntuu olevan jonkun verran jenkkeäkin, eli varmaan ne, jotka ei sitten sinne AHL-NHL-kuvioihin mahdu, niin ne lähtee hakemaan sitten vähän elämänkokemusta myös täältä Euroopan mantereelta. Ja siellä oli yksi kaveri, joka oli sutinut sen Fife Flyersin pisteennätyksen. Noin 60 peli oli painanut niin kuin lähemmäs 200 pistettä. Tony Hand. Aletaan puhumaan Wayne Gretzkin numeroista. Eikö se ollut legenda? Oliko se Englannin sarjassa vai Skotlannissa? Tony Hand, mikä oli se Britannian maajoukkueen saakka. Mielestäni täytyy sanoa silleen, että aika hyvää omistautumista tolle, jos lähtee niin katselemaan jääkiekkoa Skotlantiin. Jos mä itse lähtisin Skotlantiin tuossa noin, niin millään tavalla en ole persu viinalle tai mitenkään, mutta kyllä mä saattaisin viskiä enemmän siinä, ja saattaisin jääkiekko niin unohtua sen jotenkin siihen sivuun, ja sitten pari lasia kinesiäkin käy tempasemassa siinä. Mä uskon, että näitä elintarvikkeita on hallilla tarjolla. Et no se voi olla ihan totta. Mä ajattelin tässä, että me ollaan taas Suomessa, ja täällä oikeasti joku näkee kaljat jossain. Niin. Joo, ei, me mennään Edinburghiin 4 päiväksi, ja siinä on noin 40 minuutin junamatkan päässä on tämä tota Kilkaldy-kaupunki, missä tämä Fife Flyers pelaa. Totesin, että jos en menisi katsomaan skotlantilaista jääkiekkoa, niin olisi vähän hölmö. Niin, ehkä itse valitsisi, niin jos tuon Brittien saarelle menisi niin kuin muun urheilulajin, niin kuin sellaisen nahkakuulaan ehkä pelattavan lajin, välttämättä jääkiekkoa ei niin kuin heti ekana katso. Sen kaikista no, kouneen. Rugbya. Jalkapallo on. Mitä se gaalilainen jalkapallo? Niin, sekin on. Sitä pitäisi käydä oikeasti katsomaan. Sitä pitäisi käydä kyllä katsomassa. Et kaikki voi katsoa joku Edinburgh, mikä, onko se Edinburgh Rangers vai mikä? Kyllä. Glasgow Rangersin peliä, mutta tota, niin, se gaalilainen vai mikä? Niin se jalkapallonen. Se olisi niin kuin, se on. Ja sitten rugby myös siinä, niin siellä ei, niin kuin, siellä ei väistellä. Mä veikkaan, se on, se on niin kuin miesten laji. Sesonki on kuitenkin nyt näiden lajien osalta tällä hetkellä niin kuin jumissa, eli jääkiekko. Niin. Ja jääkiekko on Skotlannin suosituin sisäurheilulaji. Ja sitten jos on niin kuin ylimääräistä aikaa niin kuin esimerkiksi viikkotappaa, niin sittenhän voi yhden krikettipelin katsoa. Se olisi kyllä mielestäni. Niin, siis 3 päivää. Siinä menee se sitten viikko. Niin jo. Siinä menee. Mailla pelejä. Niin. Siinä on se virallisessa säännössä on siellä se juomatauko, missä tarjolla. Kyllä. Niin. Mut sitten kun sä hyökkäsit tuolta Canadiasta takaisin tänne, niin siitähän lähdettiin sitten samana vuonna U20-pisten maajoukkueeseen, ja sieltähän se lähti sitten jyppi, keupa, ruljanssi päälle, eli vakiinutit tavallaan paikan tänne Suomeen sitten jo ihan ykkössarjatasolla. Joo, no se oli siinä kauan loppu, oli se 20-pisten turnaus vielä. Se oli itse asiassa Helmisen Raimon ensimmäinen turnaus silloin, kun se siirtyi siihen 20-pisten päävalmentajaksi. Se meidän ikäluokkaan, niin se oli ensimmäinen turnaus siinä. Se oli ihan ok, ja sitten sen jälkeen takaisin Suomeen ja tähän
Jyväskylään. Ja se oli se kakaus niin kuin ihan suunnitellusti se, että niin kuin tarkoitus viettää Keurulle kauniissa maisemissa petäjän veden ohi ajeltuna. Että ai että. Kävitkö kirkossa? En käynyt kyllä. Mutta näyttäviä tervehyksiä sitä ohi menneen. Eikö ole hieno kohta, kun sitä sillalta painetaan läpi ja näet siellä oikealla, kun ajat Keurulle päin? Niin. Kyllä niin kuin enemmän on tullut varmaan niitä hetkiä, kun on vähän harmittanut joku asia. Niin kuin on Parkkisen Nikoreissa silloin kanssa mukana, oli firma-auto silloin hallussa ja kuskina toimin. Niin ollut niitä hetkiä, kun on tokaissut, että kyllä mä joku päivä vielä ton tuikkaan tuleen. Kuunteletko kenties norjalaista black metallia vapaa-ajalla? Mutta sitä en ole toteuttanut, se annetaan hieno maamerkin pysyä siinä. Joo, asiaan, niin se oli Keurulle ihan tarkoitus mennä, ja sitten siinä tuli yhdessä kohtaa täällä vähän sellaista loukkaantumissumaa, ja sitten aukesi paikka, että se oli hauska sattuma, me oltiin Keepan kanssa pelaamassa Kokkolassa, jos en ihan väärin muista, ei ollutkaan, kun muistin väärin, Savonlinnassa oltiin pelaamassa silloin, niin Viinikäisen OP esimerkiksi otti siinä, hän olisi luultavasti ollut niin kuin siinä minun edessä sit menossa liikaa, mutta otti sellaisen syöksyvän kyynärpäätaklauksen maalin takana ja sai 3 peliä pelikieltoa, niin kakkosen pojalle sitten soiteltiin, että pitäisi nyt tulla pelaamaan, ettei ole pelaajia. Ja sitten se lähti kyllä niin kuin tosi hyvin liikkeelle, kun tuli tähän näin, että tuli tehtyä ensimmäiset maalit ja omat maalit. Ja siinä sitten, mitä se oli, olisiko monta peliä sinne, tuli 14 vai 13 peliä silloin pelattua. 12. No, 1+4 tehot, ihan ok. Niin, kyllä, niin se lähti siitä ihan hyvin rullaamaan. Ja sitten niin kuin sehän oli se kausi, kun korona päätti sen kauden. Joo. Et siinä oli justiinsa, olin silloin menossa niin kuin takas sitten Keurulle ja sitten kausi laitettiinkin chappiin. Niin. Sitten siitä niin kuin seuraavalle kaudelle niin alkoi ottaa sitä niin kuin ihan vakituista roolia tuossa, että ei tarvinnut niin kuin pyöritellä siellä täällä. Niin, sulla tuli 2021, niin käytännössä täyskausi liigassa 53 peliä. Kyllä. Siinäkin korona taas vähän sotkea niitä kuvioita jossain vaiheessa. Joo, kyllä siinä oli. Itse asiassa niin kuin tuossa tuli jotain muistoja jossain sosiaalisessa mediassa vastaan, niin 365 päivää takaperin, niin olin tällä hetkellä koronassa karanteenissa. Joo. Sitten oli pari kautta käytännössä, tai 2021, niin se oli täys sitten 21-22, 49 peliä, eli viime kausi. Kolme kiekkaa messistä. Että miten viime kauden ajatukset? No ihan jees, se oli tosi rikkonainen. Tuli siinä kesällä justiinsa parhaaseen mahdolliseen aikaan, juuri kun omatamien jaksolle oltaisiin lähetty, niin todettiin välilevyn pullistumaan selässä. Ja se löi sitten hommat vähän chappiin siinä, että siinä meni noin 3 kuukautta sen kanssa taistelle, että ei oikein hirveästi pystynyt mitään tekemään. Ja se vähän söi siitä kauan alusta viikkoja pois ja sitten käytiin hakemaan tuntumaa Keurulta eka pari peliä. Pelituntumaan ja sitten siihen mukaan, että se oli vähän turhauttava silloin, että oli niin kuin oikeasti rennannut itsensä hyvään kuntoon ja niin kuin sitten sellainen hyvä pommi siihen, että no nyt et voikaan sitten tehdä yhtään mitään, että ei ole niin kuin itsestä kiinni, etteikö kiinnostaisi rennata, vaan kun et niin kuin yksinkertaisesti pysty tekemään mitään, niin se oli vähän nihkeä, että ensimmäiset pelit kyllä niin vähän joutui puhalteleen tuolla penkillä. Että. Mut oliko se 2021 kausi, kun julkaistiin jatkosoppari Jyppiin, ja silloin hörpitte teetä tuossa hallin keskellä. Joo, kyllä niin, se oli. Tavallaan arvostin, tiedätkö, teekäläisen ajatusmaailmaa ennen kuin puhuit niin ikävään sävyyn tästä Petäjäveden vanhasta kirkosta. Mutta liittyykö se teejuominen nyt nimenomaan tähän rakkauteen vähän tuohon brittien saareen ja potkupalloon, vai mistä siihen kumpasi idea? Koska mielestäni se oli yksi hienommista videoista, mitä Jyppi on tuutannut sosiaaliseen mediaan. No ei se. Lähinnä se lähti siitä, kun sinä vuonna oli muillakin, tuli silloin aikaisemmin noita julkistusvideoita, oli käveltiin siellä täällä ja kuvailtiin ja musiikit soi taustalla, niin Halttosen Jirin kanssa sitten alettiin miettiä, että jos nyt tehdään niin kuin vähän niin kuin minunlaisempi siitä videosta, että ei niin välttämättä vakava niin kuin kävellään jossain kamera kääntyy. Graceman Pied päälle, niin. Matala mies ääni. niin, siitä se lähti sitten idea. Jirileipäpullat ja tekikö itse pullot sitä? Juotsä siis teetä? En. Kyllä. Eikö vaan ajattelin silleen, että nyt kun mä... Mutta videohan ei kerro sitä, mitä niissä mukeissa oli.
se oli kovaa teetä. No niin joo. Kato, kun mä ajattelin tuossa noin silleen, että kato, kun oma lapsenihan tuossa sai valita, kun nyt oli tullut kymppiä siitä matikan kokeesta ja muuta vastaavaa, niin hän sai valita itselleen palkinnon tuossa ennen joulua, että mitä tekee. Arvatkaa, mitä hän pyysi äidiltään eli vaimoltani, mitä hän halusi tehdä. T-lady. Kyllä. Me meni T-ladyin, ne varattiin sitä, sen oli, tota, niin he varasivat sitä sen pöydän, mikä pitää niin kuin mun mielestä tehdä, koska se on aina niin täynnä. Niin T-ladyin, hän otti sieltä persikka teetä, kakku viipaleen ja söi haarukalla kakkua. Ja mä oon niin kuin tästäkin, se on pikkusen täytyy kovaa elämää, kun isi on tämmönen oikeesti pahvimukia kahvista hörppivä. Saakeli Teboilin myyntimies, niin tota, anteeksi, ei Teboilin, vaan tota, sellillä istuva myyntimies, niin tota, tässä on niin kuin, omena on tippunut pikkusen kauemmaksi puusta, kun kaveri pyytää T-lady itse. Tää haiskahtaa siltä, että nyt löytyy ensimmäinen kekäläinen, joka on tuleva Lions kyllä lapilainen. Olin juuri sanomassa samaa. Tea and biscuits. Isäsi ei välttämättä ollut, mutta poikasi voi olla. Joo, ei ole vaan, koska olen sähkömies. Tähän, nyt kun päästiin tähän T-ladyin, niin täytyy kyllä antaa propsit tälle Jypin kapteenin iltateelle. Poskettoman hyvänmakuinen T-sekoitus. Ei ollut maksettu mainos edes T-ladyltä, mutta siis suosittelen ostamaan kyllä paketin. Ai niin kuin tämä oli se, mitä sä hait sieltä, sitä Jyppi. Joo. Hei, semmoinen kysymys tässä näin nyt, että kun tota, on, käydetäänkö teitä pelaajia kuinka paljon näissä markkinointihommissa ja muissa? No ei, siis ei meiltä nyt loppujen lopuksi niin hirveästi, mitä meillä nyt, niin kuin, että kyllähän niin kuin aina on vähän niin kuin jotain mitä tuommoisia on, ja ne niin kuin kuuluu siihen hommaan, että kuvaillaan videoita ja ollaan hymyilemässä kuvissa, että ei. Onko teille koskaan pistä juttelemaan tuonne, että sä seppää ihmisten kanssa tai mitään muuta vastaavaa? On, siis onhan noita ollut, varsinkin sillä nuorempana ja tässä kun oli noita aikaisempia vuosia, niin jotenkin ne aina sitten tippui siellä ravintoketjussa alemmas ja siellä aika monesti itse olin niin kuin, esimerkiksi silloin vanha kunnon, kun ralleissa oli Jypillä piste paviljongissa, niin sinne jotenkin jostain syystä sai ralliviikonloppuna se 9.30 aikaa joutui menemään jostain syystä. Tämä niin. Heikin kysymysjuonti katoi juurensa siihen, että edellisessä jaksossa, itse asiassa kahdessakin edeltävässä jaksossa, niin me ollaan keskusteltu tästä Jypin näkyvyydestä. Esimerkiksi just sepässä, kun oli tämä pop-up myymälä niin. Ja pelipäivinä olisi voinut sinne ottaa pelaajia pelipaita päällä, vähän jakavata junnuille ilmaislippuja ja sillä lailla tuomaan niin kuin sitä näkyvyyttä, niin sulle ei ainakaan siis äskeisen vastauksen perusteella ole mikään kynnyskysymys lähteä tämmöisiin projekteihin mukaan. Niin sanottu megapukko. Niin, no ei siis, mähän nyt viihdyn muutenkin tämmöisessä hommissa ja niin kuin, ei se ole itselle mikään suuri ongelma lähteä johonkin tonne. No, toki se on vaan sitten, se on aina omaa hommansa pelipäivänä yrittää järjestää tuollaista. Niin. Totta kai, joo kyllä. Se ymmärretään. Kun me sitä etittiin sitä, niin kuin me keskusteltiin siitä, että tota, kun se pop-up, siinä oli hyvää kamaa, niitä ei löytynyt netistä. Ja sitten kun vaimo kysyi multa oikeasti, että semmoinen musta pipo, jossa on musta harmaa logo. Sitten mä katson tämän nettisivun, että tulee nyt näyttämään tätä oikeasti läppärinäöltä, missä se sijaitsi. No on se siellä kaupassa, minä kävin siellä. Mä tulee nyt näyttämään tätä näin. No eihän sitä täällä ollut tietenkään. Sitten mentiin sinne, mä etin sitä kauppaakin vähän aikaa siinä. Ja voin soittaa hermostukselle rouvalle, että missä helvetissä se kauppa ei siinä käy, kun ei mitään plakaatia näin. Ja mä mietin, kun sitä kamaa on hyvää kamaa, että jos se kuollut postaamassa siinä eessä oikeasti sinäkin päivänä, kun porukkaa menee niin kuin aivan helvetisti ohi ja se kauppa on muutenkin täynnä siinä, niin siinä olisi just saanut silleen, ja sitten terve, kun kaikki kuitenkin sulle suuri osa tunnistaa, ja sitten niitä pikkupenskoja menee siitä, ja nehän olisi huutanut itselleen sieltä pipoa, ja se kauppa olisi ollut tyhjä varttitunnissa. Mm-hmm. Niin, tämä oli semmoinen kantava idea. Joo, takaisin jääkiekkoon. Mennään takaisin jääkiekkoon, T-ladyt ja pop-up myymälät on käsitelty. Katsotaan tuossa, joo, toi oli tuo vielä yksi rikkonainen kausi nyt on ollut, ja sitten tosissaan ehjä kausi ainakin korona-osalta. Sulla on nyt tullut 18 peliä liigassa ja 7 peliä Mestiksessä. Miten näet loppukauden rooli itselläsi nyt? Hyvä kysymys. En mä siis vaikea niinku laittaa ehkä sellaista selvää roolia. Niin kuin mikä se tulee olemaan, kun tilanteet muuttuu koko ajan. Et ehkä tässä on vähän niin kuin semmoinen rooli, että en tiedä mikä rooli, mutta varpaillaan ollaan koko ajan niin kuin valmiina siihen, mitä tulee. Että se niin kuin on sellaisessa tilanteessa, että joutuu niin kuin reagoimaan ja olemaan valmis siihen, mitä tulee, että se otetaan vastaan. Niin ei ole oikein tosi vaikea sanoa, että niin kuin mitä loppukausi tuo tullessaan sitten.
me ollaan tässä jonkun verran spekuloita, kun me ei tiedä oikeasti mistään mitään. Mm. Me ollaan vaan tältä niin kuin sivusta huutelijoita. Tommi on radiotähti, minä olen vaan niin puhtaasti fanipohjalta ja Heikki on entinen A-juniori tuomari. Niin, jos nyt ajatellaan sitä, että no niin kuin sanoitkin, että playoff-paikka on kuitenkin se tavoite. Ja nyt ollaan pikkusen viivalla se alapuolella. Tuossa alkaa siirtoikkuna lähestyä, niin tarviiko toi Jypin joukkue tällä hetkellä vielä lihaa luiden ympärille? Mitä sä oot mieltä? Onko tässä nyt se nippu, millä mennään loppuun saakka? Olisiko niin kuin hinkua, jos sä pääsit Mikko Viitasen saappaisiin vähäksi aikaa, niin tulisiko tärähtäisikö tuohon vielä yksi hampaaton kanadalainen? Tai onko, miten sä itse näet tuon tilanteen? No, siis en mä oikein tiedä, kun siis mä näkisin, että toi on se poppoo. Koska kun me ollaan niin kuin näytetty ja se todistettu se, että niin kuin tuolla porukalla ja niin kuin se peli kulkee ja me tehdään niitä yhteisiä asioita ja pelataan sitä meidän peliä, niin oli se sitten sarjakärki vastassa tai Saipa torstaina Lappeenrannassa, niin pystytään voittamaan niitä pelejä. Et niin kuin enemmän niin kuin lähtisi klassisesti sen kautta, siihen niin kuin oman pelin kautta, että saadaan vaan se, että se on illasta toiseen ja erästä toiseen ja vaihdosta toiseen sitä samaa niin kuin hommaa jauhetaan, koska se tuottaa. Niin sen kautta, että niin kuin katsoisi sitä asiaa, eikä välttämättä sen kautta, että tarvittaisiin jotain muuta, etsiä niin kuin jostain muualta sitä apua, kun sitä voi niin kuin saada vain niin kuin siitä joukkueesta ja toisesta. Kun eilen se oli aika lähellä, että Tapparassa on turpaa oikein kunnolla. Niin se oli valitettavasti, mutta liian kaukana. Se on se yksi maali. Toinen kroomi tällä kaudella vielä, mistä mä ajattelin ottaa kiinni, on se, että kun Veini tuli tuohon mukaan pakettiin, niin sinnekin tapahtui selkeä jonkinnäköinen liike. En tiedä, onko se samaa mieltä, mutta tuntuu, että silloin alkoi luistamaan aika niin kuin kovallakin tavalla. Ilmeisen hyvä hanku oli Veini siihen porukkaan mukaan ja on varmaan päässyt aika kivasti tuohon joukkueeseen sisälle. No on joo, ja siis onhan siinä Veinillekin paljon tuttuja kavereita ja tunnetaan entuudestaankin siinä. Niin. Mutta siis joo, ihan siis älyttömän hyvin on pelannut. Ja niin kuin Nemo jossain haastattelussa sanoi, että Veinin tulo niin paranti meidän hyökkäyspeliä. Mm. Mutta niin kuin siis onhan sillä niin kuin aina rauhoittava vaikutus ja se, miten se tuli silloin sisään, että niin kuin otti kaiken kiinni. Vaikka ei se yrittänyt torjua, niin se torjui sen kiekon silti. Mm. Niin kyllähän se rauhoittaa sitä tekemistä ja niin kuin joukkue saa sitä energiaa, kun sä näet, että niin kuin ei tarvii, niin kuin, ei siinä, niin kuin toinen tekee kaikkensa se eteen ja niin kuin ottaa sitten, niin jos tarvii se yksi pelastus ottaa, niin se ihan varmasti ottaa se. Niin pystyi niinku luottamaan siihen ja niinku siitä sai hirveän määrän energiaa, että kyllä se oli niinku, kyllähän se niinku ihan tulostakin valossa, niin siinä tuli selvä niinku sellainen boosti joukkoille. Kyllä. Nyt tulee sellainen kysymys, että ei ole pakko vastata, jos et halua, mutta mistä näet, että tämä Jypin hivenen vielä ailahteleva esitys, kun 1,60 minuutin sisällä, niin kuin, oliko KK-pelin jälkeen Jukka sanoi, että nyt jäällä nähtiin niin kuin useampi eri joukkue, eli oli vähän heikko sisääntulo. KK pääsi myllyttään, tuli paljon jäähyjä ykköserää. Kakkosessa parannettiin vähän, kolmas erä oli taas aika hurlum heitä. Ei ihan päästy siihen, jäätiin maalin päähän. No siinä oli Severi Lahtinen showta aika paljon myöskin sitten. Niin, mitkä on ne jutut, millä saataisiin se paketti pysyyn 60 minuuttia sillä tasolla, kun se oli esimerkiksi KK viimeinen erä, Tepsiä vastaan viimeinen erä täällä. Niin, ne on varmaan aika pieniä juttuja, mutta mitä ne on? Näin niin kuin fanina niin on vaikea nähdä sitä. Niin, no siis sehän on niin kuin, jos sen tietäisi sen yhden asian, niin perkele sen korjaisi. Mutta niin kuin se, että se on niin kuin, siinä on kuitenkin parikymmentä yksilöä ja ne kaikki pitää saada niin kuin se mindsetti oikein ja sun pitää olla just oikein lataautunut ja se kaikki niin kuin, kaikki niin kuin kunnossa. Et niin kuin 60 peliä on kauessa ja ei kukaan pelaa 60 hyvää peliä. Että niitä tulee, mutta se vaan just, että löytää sen tasaisuuden ja sen, niin kuin, että toistetaan sitä samaa ja just mikä meillä nyt on ollut niin kuin tossa, että on niin kuin ollut vaikeita alut, että niin kuin pääsisi niin kuin niihin kiinni ja heti, niin kuin, että pelataan kuitenkin hyvää lätkää, että saadaan se saman tien rullaamaan. Että niin kuin, jokaista itsestään se lähtee, että niin kuin ei se ole niin kuin siihen oikein mitään muuta niin kuin sellaista sienisoppaa ole, mitä voi syöttää. Joo, koska se, varsinkin tämä TPS vastaan viimeinen erä, niin sillä peliesityksellä, minkä Jyppi 20 minuuttia näytti, niin työhän nostaisitte kannua areaukiolle ja KPC
laulaisi kaikenlaisia veisuja Tommi kapellimestarina siellä. Tommi juontaisi tapahtumaan siellä. Lion Clubin kanssa. Poltaisi oli paksua sikaria siellä takahuoneessa. Sehän oli niin kuin ihan siis suvereenia dominointia, se kolmas erä sitä Tepsiä vastaan. Niin kuin sanoin, niin siis tuossa on hyvä porukka, kunhan niin kuin kaikki, niin kuin me saadaan vaan se oma juttu rullaamaan tuossa ja niin kuin pyöritetään sitä kautta ja niin kuin toistetaan vaan sitä samaa rullaa siinä, niin se on niin kuin nähty, että se toimii ja niin kuin niin paljon luisteluvoimaa tuossa on, niin kuin, että pystyy niin kuin luistelemaan vastustajalta jalat alta. Kyllä. Niin se, että just se, että niin kuin se on yksi syy, minkä takia mun mielestä niin kuin kolmessa erässäkin ollaan oltu hyviä just sen takia, että niin kuin fysiikka riittää kaikilla ja niin kuin pystytään puskemaan vielä edelleen niin kuin siellä minuutilla 58, niin ihan täysin. Ennen kuin me ruvetaan kohta väittelemään 300 tuomareista tässä, mikä sulla on semmoinen pitkän tähtäimen tavoite? Kun meillä on tässä lyhyitä tavoitteita, sulla on tällä, sanotaan, että tämä mun mielestä aika lyhyt tavoite on se, että tämä kausi vedetään nyt loppuun ja mahdollisimman varmaan paljon saada peliaikaa ja muuta. Sitten on tietenkin nämä 3 ja 5 vuoden. Missä sä näet itse 5 vuoden päästä? Elossa. en mulla niinku silleen on niinku tottakai niinku jo unelmoida pitää, mutta niinku sit vähän ehkä välillä huomenna, että karkaa sit ajankäsitys ja niinku aika silleen sormien läpi ja päivät menee läpi, jos niinku alkaa just miettimään hirveästi johonkin, että missä mä oon 5 vuoden päästä, missä mä oon ensi kaudella sun muuta ja et niinku pysyä kiinni siinä hetkessä ja mitä on ja mitä tulee, niin tulee, että ei mulla oikein oo mitään semmoista niinku missä mä olisin ja missä mä näen itseni. Joo. Mä voin antaa vihjeen. Sitten jos tympii tuo kiekon pelaaminen, niin tuu tähän meidän Hockey Corner-podcastiin. Näin. Tässä saat kyllä pölpötellä sitä. Tässä on joo. Tähän pääsee jossain vaiheessa. Meillä saattaa tulla tähän näihin henkilöstömuutoksia. Pitää olla vaan sitten näyttää Lions Clubin jäsenkortti. Että niin. Ja mielellään Radio Keski-Suomalainen niin. Työsopimus. Niin ja silleen. Ja tämmöinen petäjäveden vanha kirkkupaita laittaa päälle. Se on se, että riittää tähän hommaan. Rahaa tästä ei saa. Ei. Maksupuolelle joutuu vaan. Oh. Joo. Mutta se, sanotaan, että se mitä vielä haluan Valterille sanoa, niin ainakin mitä sinun peliesityksiä itse olen katsonut, niin olen ollut kyllä tyytyväinen. Työmoraali on kohdillaan. Ja näen kyllä sulla valoisan tulevaisuuden jääkiekon parissa, mikäli vaan paikat pysyy terveenä. No, mä voin sanoa ihan suoraan kanssa, että mä oon niinku, mä tykkään sun pelityylistä siinä, että sä oot mun mielestä melko vähän teet semmoisia niinku ihan kardinaalivirheitä, että sä et lähde mun mielestä yrittää mitään ihmeellistä. Sä oot semmoinen ehkä omalta osalta semmoinen, mä en tiedä, haluat sä tätä kuulla, mutta mä pidän sellaisena perusvarmana puolustajana, joka antaa sen helpomman syötä, mutta sä lähdet myös yrittämään joskus jotain vaikeampaa. Ja mun mielestä semmoisia pakkeja on yleisesti ottaen liian vähän tässä kansakunnassa. Niin. Tyhmähän niitä virheitä on tehdä, mutta niinku siis, joo, ei. En mä tiedä, mitä tämä on kommentoida, mutta siis joo, kyllä mä niinku näen niinku sama asia, että ei niinku pyrkii edistämään sitä peliä, kyllä. Että niinku siellä on kuitenkin tuossakin joukkueessa niin kohtuu hyviä hyökkääjiä, niin niille sitä kiekkoa kannattaa antaa siellä lapaa ja antaa niiden toteuttaa sitä omaa hommaa ja niiden pelata niille vahvuuksilla, niin minkä takia minä sitä pyörittelisin siinä omalla P-pisteellä, kun turkulainen on täydessä vahvassa vasemmassa lajissa. Niin, se on juuri näin. Ja sen takia me heitetään tässäkin podcastissa tosi paljon palloa Heikille, koska siellä no totta kai, täällä viisaus on tässä päässä. Heikki pistää niskan kyyryn ja lähtee polkemaan. Haluatko sanoa vielä, ennen kuin hypätään sitten meidän tämä tuomarikeskusteluun ja päästään sut viettämään päivää tässä, onko sulla jotain annettamaan tämä tuomarikeskustelu? Tämä on tämmöinen elävä ikinä. Meinaatko ikinä siinä vaiheessa, kun peliura loppuu ja sieltä Arto ensimmäinen Järvelä tai Rönnin Jyrtsäkkä sanoo tuossa matsin tiskillä, että kuule nyt Valtteri, se on nyt semmoinen homma, että miten sinulle taas sovittelee CCM-lain raitapaita ja Stevensin housujen jalkaa? No ei, siis pitäisi kyllä mahdottomana, mutta ei kyllä niinku kateeksi myöskään käy se rooli, että niinku, eihän se ole niinku kiittämättömin työ tässä niinku, tämän lajin parissa, niinku, varmaan järjestyksen valvojen jälkeen, et ei se niinku, ei käy kyllä kateeksi. Se homma, että okei, vihellät hyvän pelin, niin harvoin saat siitä kiitosta, mutta sitten jos vihellät huonon pelin, niin kyllä saat kuulla siitä sitten loppukauan, että olet viheltänyt yhden huonon pelin. Että virheitä tulee kaikille ja tunteet on mukana, että monesti sitä on tullut huuettua päin naamaa sille jonkun kanssa ja huutanut takaisin ja sitten kun erätauko tulee, niin mennään juttelemaan, että ei sori, että mitään, että ei mitään. Että niin kuin
kaikki elää tunteilla mukana ja se on sporttia. Kyllä. Juuri näin. Jes, hyvä. Kiitoksia Valtteri sulle tuossa ja me jatketaan tässä jätkeen, kun se vielä vähän aikaa väitellään. Tuomari toiminnasta. Ei väitellä, keskustellaan siis. Tämä on tämmöinen Paamin konsilipiitännössä. Suuret kiitokset kuule, että jaksoit tulla välipäivänä ohraamaan aikaa. Ja tarina oli kunnossa. Hyviä vastauksia. Oli. Katsotaan sitten, kun virissä tulee ulos. Niin... Saadaanko ulos? Nyt tässä jännitys alkaa. Niin. Heikki pistää WhatsAppilla sitten tällä kertaa, että mikä meni. Niin. Mä laitan, jos milloin nauhoitetaan uudestaan. Sitten pidetään taas 2-3 kuukautta taukoa ja sitten onkin jo sitten huhtikuun. Niin, no. Voidaan mennä meidän mökin terassille pidämään. Niin. 500. juhlajakso. Valtteri Kakkosen vierailu viimein. Tuhannet kiitokset. Oli kyllä erittäin hienoa, että pääsit mukaan ja tsemppiä loppukauteen koko joukkueelle, mutta etenkin sulle. Toivotaan, että tulisi mahdollisimman paljon tuonne liigaympyröihin peliaikaa. Ja katsellaan tuossa, miten kevät etenee. Yes. Hei, kiitos jätkät. No niin, kiitoksia. Kiitos. Hyvä.